Se pitäisi tällä kertaa jatkaa taas tuota Hondan rakentelua. Siinä olisi peltitöitä vielä aika paljon. Sitten pitäisi tuota tekniikkaakin vähän lähemmin tutkia. Käyntiinhän se tosiaan jo saatiin, mutta voisi perushuollot siihenkin tehdä, että vaihella öljyt ja kahtoo vähän, että ei ole mitään välyksiä tai muuta hälyttävää missään. Mutta voisi jatkaa näistä peltihommista. Rupesin tähän laittamaan jo vähän näitä keulan peltejä paikalle, niin saa katsottua kaikki nuo välykset. Sain tosiaan sen sinisen ison korjauspalan tähän laitettua, mikä silloin viime kerralla saatiin sieltä purkuautosta. Ja kaikki nyt ihan kohtalaisesti siihen asettuu. Alkaa näyttämään jo ihan autolta. No, tai Hondalta. Mutta tosiaan ihan okosti kaikki pellit siellä on ja sattui ihan hyvin kohdalleenkin se korjauspala. Se on vasta täpissä, että pitää se vielä paremmin laittaa siihen kiinni. Ja tämä konepelti on pikkusen tälleen, ei ihan pohjassa, sitä puuttuu vielä yksi osa tuosta. Niin tässä se suurin piirtein olisi sitten oikealla kohdallaan. Ja silloin näyttäisi kaikki ihan hyvin linjassa olevan. Tämä on ihan hyvää. Mutta jatketaan tuosta peräpään peltihommista. Tässä olisi vielä aika ilkeä ruostekohta, mikä pitää parsia kuntoon. Toiselle puolellehan tämä tehtiin silloin heti alkuun jo, mutta täällä on vielä tekemättä. Ja tästä vaan taas putsata puhtaalle pellille ja leikata ruosteet pois ja laittaa uutta tilalle. Tässä on vielä tuommoinen ilkeä lommo. Pitää katsoa, saisiko tuota vähän suoristeltua samalla sitten. Nytpä sinne olisi vähän peltiä vaihdettu. Tähän piti kaksi pallaa laittaa, tähän yksi ja tähän sitten toinen. Ja sitten tuonne taaksekin kyllä itse asiassa piti laittaa uutta peltiä, kun sielläkin oli sitä ruostetta sen verran. Mutta nyt on ruosteet poikessa ja uutta peltiä tilalla. Aika hankala pala oli tämäkin muotoilla, mutta kyllähän se sitten asettui siitä viime lopuin. En ole tätä lommoa vielä oikaisemmaa. On jossain nähnyt niitä semmosia ilmatyyniä, mitä laitetaan tänne ja sitten täytetään, niin tavallaan se ilma painaa sen takaisin paikalle. Se varmaan tässä toimisi aika hyvin, kun tämä on niin ohutta peltiä. Täytyy niitä tutkia, että mistä semmosia saa. Ja sitten voisi tästä seuraavaan kohan paikata. Siinä on kanssa vähän korrosio iskenyt. Nyt olisi siitäkin ruosteet poistettu. Piti kahdesta palasta tehdä tämäkin sitten. Ja tämähän jää tänne tiiviste alle kyllä piiloon. Mutta eipä hän nyt ainakaan jatka siellä ruostumista. Sitten olisi täällä vänkärin puolella vielä vähän paikattavaa. Tässä on tuommoinen haapraskohta. Varmaan jonnekin tuonne asti joutuu vaihtamaan palasen pois. Sitten siinä ei enää ihan hirveästi olisi kyllä paikattavaa. No, en mene vielä sanomaan, mutta kyllä siinä aika paljon on jo paikkailtu. Niin se vaan. Tähänkin koloseen sitten uusi pelti taipuu. Johan siinä alkaa jokunen neliö olla uutta laitettu. Mutta ei siinä vielä kaikki. Täällä olisi vielä ihan täällä alhaalla. Pikkusen haaprasta täytyy vielä sinne pikkupalaa laittaa ja sitten tuossa lattiassa nyt oli vielä vähän viimeistelyä noiden hitsuiden osalta. Varmaan tässä pitää tehdä silleen, että hiekkapuhalan tästä vielä noita muutamia kohtia, mitä ei saa käsiin hiottua, niin sitten jos sieltä vielä jotakin löytyy, niin korjaillinen poikkeaa, mutta luulisin, että aika loppusuoralla alkaa ne ruostehommat tästä olemaan, tai toivon ainakin. Ja voitaisiin nyt vähän keskittyä sitten tuohon tekniikkaan. Aasa melekonen mylly, kaksipyttinen ilmajäähytteinen.
600-kuutioinen nelitahtimoottori. Ihan hyvin samanlainen kuin monessa moottoripyörässä, mutta ei kuitenkaan ole moottoripyörän moottori, vaan ihan auto on tehty. Oikeastaan tässä vaiheessa kyllä täytyy aloittaa kunnon pesuulla tämä homma. On vähän päässyt pinttymään tuo lika, niin pestään se pois, niin on mukavampi tuota sitä ihmettelemään. Nyt siihen olisi vähän tuota pesuaineita laiteltu liuuttamaan tuota törkyä pois ja tai jo vetästä sitten tuolla painepesurilla vähän enimpiä pois ja sitten ihan käsipelissä jynssätä harjalla loput pois. Täytyy peitellä kaikki semmoista aukot hyvin, minne sitä vettä ei saa mennä ja pesastaa sitten pesurilla. Hyvin se alkoi putsautumaan ja tuolla painepesurilla on kyllä kuin ihan eri moottori, kun isommat töryt jo poikessa. Pitää sitten ruveta vähän tarkkomaan tuota ihan jollain. No hammasharja on aika hyvä siinä hommassa, kun käy näitä pikkukolosia läpi. Täytyy ne putsailla, niin on sitten mukava laitella tämä joskus paikalleen. Tähän varmaan tosiaan ainakin se öljynvaihto pitää tehdä. Voisi kahtoa tuon nokkaketju, että mitenkä tiukalla se on. Hondassa taitaa perinteisesti olla se vika, että se löystyy ja sitten katkee tai hyppää. Ennen kuin rupeaa loppupäiväksi jynssäämään tuota koneetta puhtaaksi, niin voisi katsoa, että mitä löytyy täältä jarrurummun sisästä. On nimittäin varmasti aika hankala löytää tähän vehkeeseen jarruosia. Toivottavasti siellä olisi vielä niin kuin kohtalaisen hyvää kuntoista osaa, että saisi niistä vielä jarrut tehtyä. Vähän epäilen, mutta eihän sitä tiedä. Koitetaan se aukasta ja kahtoo. Tässä itse asiassa en ole varma, onko mulla tuolla levyjarrut tähän, kun tähän tuli aika paljon osia silloin mukana ja siinä Amerikan vientimallissa, oliko se nyt AN600, niin siinä oli tosiaan jo levyjarrut edessä. Niin on jo helpompi sitten osia ehtiä, yleensä ne pysyy vähän parempana kuin rummut. Mutta katsotaan nyt eka, mitä tätä löytyy. Sehän osaa varmaan tiukassa olla kyllä. Ei ruppe tämä vielä irtoamaan, aika tiukassa tuntuu oleva. Ei mitenkään hirveän lupaava merkki ole. Toinen puoli tuntuu melko tiukassa oleva, ei oikein mitenkään halua lähteä, mutta tämä se taisi nyt lähteä kyllä liikkumaan. Joo, kyllä se lähti. En tiedä, mitenkä tuo juminut tuo toinen puoli tosiaan noin pahasti, mutta katsotaan nyt ekaa tälle puolelle sitten. Mutteri siltä välistä. Sattui muuten just samaa kierre olemaan tässä minun ulosvetäessä kuin tuossa Honda Akselissa. Se läks. No niin, totuuden hetki. Ouch. Ruosten mojuahan sieltä tulee. No, tämän takia se on tuo toinen puoli niin hyvin jumissa. Palat ei ihme kyllä ole edes kovin ruosteisesti. Tämä voisi hyvinkin kyllä ihan herkistelemällä saada pelaamaan. Eikä ole lohennut tuo palaa, niin monesti se semmonenkin saattaa käydä. Tää on kyllä paljon pahamman näköinen, mitä tämä. Joo, ei tuo mahdottomalta näytä.
Siinäpä se alkaisi olemaan tämä jakso nyt sitten läjässä. Menee loppuilta tässä, kun putsailen tuota moottoria tosiaan, niin täytyy jatkaa sitten sen rassuuta, kun se on putsattu ja kuivattu ja niin edespäin. Ensi kerralla on varmaan luvassa sitten sitä kädilläkin rungon purkua. Sekin on jo jonkun verran edennyt. Siellä JK Customsilla peltihommat vaan hyvin etenee, niin täytyy sitä runkoakin tehdä sitten sitä mukaan. Mutta tässäpä tämä yksi tosiaan, niin pysykähän kuulolla.